Tosiaan niin kuin aihe on, niin kestävyysjuoksujen korkean paikan harjoittelu ja käyn nimenomaan tämän meidän maajoukkueen kannalta sitä asiaa, mitä olen itse toiminut tässä lainvalmentajan tehtävän nyt vuodesta 2020 alkaen, niin niistä kokemuksista ja erityisesti nyt tästä viimeiseltä vuodelta käytännön asioista. Katsotaan tuossa kohta vähän vielä, mistä puhutaan, kun puhutaan tästä meidän maajoukkueesta ja sitten korkean paikan harjoittelun perusteista lyhyesti ja sitten sitä meidän maajoukkueen arvokisatoimintaa, minkälaista leiritystä meillä on ollut, millä tavalla se siinä vuosikalenterissa menee ja miten me on pyritty niitä olosuhteita hyödyntämään sitten siihen harjoitteluun ja mitä käytäntöjä siihen liittyy. Ja tiivistetysti, niin jos tätä viimeistä vuotta käy läpi ja vähän viime kesästä alkaen, niin meillä oli viime kesänä erityisesti tuossa niin kuin nuorten sarjoissa, 22-vuotiaiden sarjassa, niin joulukuussa on EM-maastot, sieltä Ilona Mononen ja Nathalie Blomqvist ottivat 2 mitalia siitä sarjasta, mikä oli tosi harvinainen keissi meidän EM-maastomenestyksessä. Ja siellä oli jo kesällä pohjilta myöskin sitten Emil Helander ja Veera Mattilan mitalit täältä kotikisoista tosta sarjasta. Ja nyt sitten tämän vuoden arvokisoissa niin isoja onnistumisia on noi osallistujamäärät. EM-kisoissa oli 9 kestävyysjuoksijaa ja sieltä nyt sitten Nathalie Blomqvist oli vitosella 5, Ilona Mononen esteissä 6 ja Niina Zydenius 8. Ja sitten oli joitakin haasteita siellä, että ehkä ihan kaikki ei pystyneet parhaimpaan, mutta sanotaan, että joukkueena hyvä onnistuminen kyllä tossa. Ja ehkä noista kärkionnistujista, niin aika nuoria urheilijoita on Nathalie ja Ilona, mutta he oli jo edellisissä EM-kisoissa Münchenissä mukana. Nathalie siellä alkuerässä tonni vitosella ja Ilona oli vitosella 18 ja nyt sitten noisijat. Niin vaikka sitä mitalia ei vielä saatu, niin ainakin näiden urheilijoiden kohdalta niin ollaan kyllä kehityksestä tosi tyytyväisiä. Nathalie oli 68 sadasosan päässä siitä mitalisijasta EM-kisoissa. Ja sitten Pariisin olympialaissa myös saatiin hyvä määrä 6 kestävyysjuoksijaa olympiatasolle ja olympialaisiin kilpailemaan. Ja siellä Nathalie Blomqvist juoksi ensimmäisenä suomalaisnaisena vitosen finaaliin. Siellä 13. Ja sitten Ilona Mononen juoksi esteissä Suomen ennätyksen, joka ei ihan riittänyt finaaliin. Oli omassa erässään ensimmäinen putoaja sieltä. Ja jos nyt vielä vähän koko olympiaadia, niin noi Suomen ennätysajat, itse asiassa meidän naiset on kaikki kestävyysmatkat parantanut ennätysaikoja, 15 ennätysaikaa, jos omien ennätyksien parantamisia ei siitä enää lasketa. Viimeisin taistelulla oli eilen Alisa Vainio juoksi puolimaratonin ennätyksen. Ja ehkä mitä tekijöitä tämän taustalla on, niin uskon, että tässä kohta esitettävät asiat on niiden ennätysten paranemisen taustalla. Eli kyllä meillä on, sanoisin, että laajentunut se joukko, joka on laittanut itseään niin kuin tähän huippu-urheilun likoon. Uskon, että korkean paikan harjoittelu on niin kuin vielä isommassa osassa kuin mitä se aikaisemmin on ollut, tai ainakin laajemmalla joukolla. Sitten tiettyjä harjoittelumuutoksia. Mä uskon, että tällä hetkellä ymmärretään siitä tehoharjoittelun tarkkuudesta aika paljon, niin maailmalla kuin meilläkin, Pohjoismaissa kuin meilläkin. Ja sitten kengät on varmasti yksi osatekijä siellä myöskin, mutta niin kuin me monesta urheilijasta tiedetään, niin kaikilla ne kengät ei näytä suinkaan tai piikkarit suinkaan välttämättä paljon, että se on vähän ehkä yksilönkin asia, että paljonko se tekee sitten sinne ennätyksiin. Ja vielä nyt EM-kisoista, niin tosiaan tälle olympiadille mahtui 2 EM-kisat, eli Münchenissä Topi Raitanen otti kultaa, silloin seuraavat sijat oli siellä 9. ja 10. Ja nyt sitten meillä oli 3 juoksijaa top 8, niin
kun mitaleja ei tullut, niin mitaleissa jäätiin, mutta sitten toisaalta niin kuin maajoukkueen kokonaisuutena mentiin eteenpäin. Ja olympialaisissa ollaan oltu finaalitasolla viimeisistä 4 olympialaisista 3 olympialaisissa kestävyysjuoksija on juossut finaalissa. Ja tosiaan Raitanen Tokiossa 8. ja Blomqvist nyt sitten 13. Ja vuoteen 80 täytyy mennä, että on ollut 6 kestävyysjuoksijaa enemmän olympiajoukkueessa. Mutta varsinainen aihe on se korkein paikan harjoittelu ja tässä on vain parilla esimerkillä siitä, että taustaa ja tietoa, kokemusta, tutkimustietoa ja käytännön kokemusta niin maailmalla kuin onneksi Suomessakin, niin tästä on. Mä oon ottanut tuohon Ari Nummelan yhden tutkimuksen. Ari on ollut yksi tärkeä palanen meidän tiimistä, oli tärkeä palanen meidän tiimissä myöskin näissä asioissa keskustelukumppanina ja valmentajana toteuttamassa näitä. Ja tutkimus jatkuu. Tässä aikaisemmin tänään Peltosen Juha esitteli myöskin aivan tuoretta tietoa, mikä tässäkin on tuosta korkean paikan harjoittelusta. Ja sitten maailmalta näistä käytännöistä se on ollut tavoite, että me oltaisiin siinä maailmantason tiedossa ja käytännöissä mukana. Varmaan koskaan siinä ei voi absoluuttisesti olla, mutta uskon, että ollaan kohtuullisen hyvin kartalla siitä, että miten näitä asioita voi parhaiten toteuttaa. Ja tietysti sitten aina niihin käytännön ratkaisuihin, niin tutkimus, kokemus ja käytäntö kättelee ja se urheilijan elämä vaikuttaa, elämäntilanne ja kaikki vaikuttaa sitten niihin käytännön ratkaisuihin. Ja sitten mennään tuohon varsinaiseen leiritykseen ja sen toteutukseen ja korkean paikan harjoitteluun. Eli ensinnäkin toimintatapa on ollut meillä on erinomaisia henkilökohtaisia valmentajia tiimissä ja urheilijoita, niin kokeneempia, hyvä tilanne, että meillä on kokeneita urheilijoita ja sitten nuoria innokkaita tulijoita ja paljon on pyritty siihen, että meillä on yhteistä suunnittelua. Aina kausi alkaa sillä, että pyritään perkaamaan, analysoimaan onnistumiset ja epäonnistumiset ja sitten yhdessä suunniteltu sitä mitä leirityksessä tehdään. Ja ehkä tavoite nyt tälle olympiadille olisi se, että olympiavuonna meillä olisi aika lailla ne käytännöt selvät, mitä me pääosin halutaan toteuttaa ja ehkä siihen sitten niinku sellaisia pienempiä muutoksia voidaan ottaa mukaan, mutta ainakin se iso kuva siitä toiminnasta olisi aika hyvin hanskassa. Ja leirityksessä ollaan panostettu siihen, että ollaan haluttu, että se olisi huippuympäristö siihen harjoitteluun myös sen harjoitusseuran osalta. Noi kaikki paikat, missä me ollaan, on tietysti jo aikaisemmaltakin ajalta tuttuja. Tässä on kuva Ruotsin ja Suomen maajoukkueen yhteisharjoituksen jälkeen ja kertoo osaltaan siitä, että se on myöskin urheilijoille ja valmentajalle erittäin inspiroivaa olla ympäristössä, jossa näkee sitä, mitä ne muut huiput tekee ja oppii ymmärtämään sitten myöskin siitä, että mitä siellä harjoittelussa tehdään. Ja tietysti parhaimmillaan urheilija kuuntelee siinä samassa harjoituksessa, että ei se muidenkaan hengitys sen helpommalta kuulosta ja menee paremmalla itseluottamuksella sitten sinne kilpailemaan myöskin. Ja se edellyttää tietysti sitä, että silloin on kaikki satsaukset, mitä meillä on, niin ollaan käytetty siihen, että meillä olisi lihashuolto ja valmennuspaikan päällä aika lähelle 100%. Me ollaan näissä meidän maajoukkueen leirityksessä sitä päästy ja siitä kiitos kaikille tahoille maajoukkueen tukemisessa. Ja päärunko, mä kohta näytän, tämä päärunko oikeastaan siihen niin kuin maajoukkueen leiritykseen löytyy tästä. Sen lisäksi sitten urheilijalla on omia henkilökohtaisia ratkaisujaan sinne lisäksi. Mutta päärunko on ollut että syksyllä se on oikeastaan tälle olympiadalle aikaisemminkin sitä on ollut, mutta ollaan vahvistettu sitä, että me jo syksyllä aloitetaan korkean paikan leirityksellä, joka on
isossa osassa toteutunut täällä kotimaan mahdollisuuksia hyödyntäen Pajulahdessa ja Urheassa. Nyt viime syksynä meillä oli 12 urheilijan joukko Pajulahdessa ja Urheassa, osa jatko sitä tehden sitä molemmissa. Ja siellä noin 3-4 viikon yhteinen leiritys. Ja sitten meillä on monena vuonna ollut toi Duhlstroomin leiri Etelä-Afrikassa vakiopaikkana, jossa jo siellä Millennium-tienoilla on suomalaiset ja ruotsalaiset sen paikan löytäneet sieltä, ja siitä lähtien siellä on käyty ja se paikka on muodostunut sellaiseksi, jossa tänäkin vuonna siellä oli suomalaisia, ruotsalaisia, norjalaisia, Luxemburgista, Iso-Britanniasta, ja sitten tämmöisen kenkämerkin tiimi on sitä paikkaa tehnyt tämmöiseksi kotipesäkseen ja myöskin parantanut sitä kuntosalia ja ynnä muuta sitä olosuhdetta siellä paikan päällä. Ja sitten myös Lions-tiimi, jossa muun muassa Ranskan Jimmy Gressier ja Hollannin Mike Foppen ja enää, ja semmoiseen ympäristöön me ollaan urheilijat saatu. Tietysti myös se on urheilijoiden omaa aktiivisuutta myöskin, että urheilijat on kontaktissa näiden niin kuin suoraan urheilijan väliltä, ja se ei ole suinkaan välttämättä pelkästään niin kuin valmentajan johtosta, vaan urheilijat on hyvin aktiivisesti harjoittelun toteutuksessa ja muissa mukana. Ja sitten kevään leiri, maajoukkueen leiri toteutui Flagstaffissa, jossa on myös käyty keväällä usein, joka on 2100 metrin korkeudella. Ja siellä tämä 7 juoksijajoukko oli 5 viikkoa nyt tämän kevään osalta, joinakin vuosina vielä pidempiäkin toteutuksia. Ja se on toinen tällainen paikka, jossa maailman huippu-urheilijat, huippujuoksijat kokoontuu aika isolta osaltaan. Ja sitten kesällä niin meillä oli myöskin monta urheilijaa, jotka valmistautuivat olympialaisiin korkealla, ja siinä toteutui aika yksilöllisiä ratkaisuja. Meillä oli maajoukkueleiri Moritzissa, St. Moritzissa, mutta siinä eri syistä niin osa urheilijoista teki sen Alppimajassa, osa Moritzissa, joku Fontremössä oman muun ryhmänsä kanssa, ja siinä tuli aika hyviä yksilöllisiä toteutuksia, ja siihen saatiin myös Olympiakomitealta vahvistusta siinä vaiheessa, kun tiedettiin, että meillä on nämä 6 juoksijaa olympialaisissa. Se oli erinomainen toteutus silloin. Ja tänä vuonna itsen lisäksi Tom Antpakka, Janne Ukonmaanaho on ollut näissä leirivalmentajina, ja lihashuollossa Tommi Liikanen, Pentti Niemi ja David Trofenik. Ja nyt sitten tällaisena leirikarttana se näyttäytyy tällaiselta. Eli tässä on ensinnäkin punaisella, suunnitteluhan alkaa aina siitä, että laitetaan isolla punaisella se päätavoite sinne. Tässä tänä kesänä EM Rooma ja Pariisin olympialaiset löytyy sieltä kalenterin merkittynä. Ja sitten tässä on sinisellä nämä meidän maajoukkueleiritykset, eli siellä on Pajulahden urhealeiri marraskuun ajan, pikkusen eri aikoina eri urheilijalla, mutta tuona aikana se kokonaisuus siellä tuli. Sitä ennen meillä on ollut kick-off-leiri, missä on saatu kauden suunnittelu ja harjoittelu käyntiin. Ja sitten sinne osa urheilijoista on tähdännyt EM-maastoihin tässä, jotka on joulukuun 10. päivän paikkeilla joka vuosi. Ja sitten sen jälkeen jää sellainen parin viikon puhallusjakso, myöskin henkisesti tietynlainen palautumisjakso. Ja sitten ollaan valmiita lähtemään tälle talvenleirille Duhlstroomiin, joka kestää tonne. Siinäkin urheilijakohtaisia eroja. Osalla se on enemmän tämmöinen myöskin, niin kuin, jos leiri on alussa niin kuin peruskuntokauden harjoittelua, niin osalla se sitten leiriä loppua kohden vaihtuu enemmän niin kuin hallikisoihin valmistavaksi leiriksi, ja toteutukset on silloin sen mukaisia. Ja osalla se menee enemmän sitten edelleen peruskuntokauden harjoittelulla pääsääntöisesti niin kuin kesää kohden tähdäten. Et siinä jonkun verran sit ryhmän sisälläkin niin toteutukset eroaa. Ja sitten enemmän tai vähemmän satsaten, niin helmikuussa, maaliskuun alussa niin on hallikilpailukausi. Tänä vuonna myöskin muutama maantiejuoksu toteutui siinä muun muassa Vitosen maantietä juoksi meidän kestävyysjuoksijat.
Ja sitten tänä vuonna sitten toi Flagstaffin leiri sitten tuolta maaliskuun alkupuolelta huhtikuun puoliväliin. Ja sitten tämä vuosihan nyt poikkesi siitä, että poikkeuksellisesti niin EM-kisat Roomassa oli jo kesäkuun 7. päivä alkaen, eli siihen myöskin niin kuin paikan saaminen niin oli tuon toukokuun puolella ja valmistavat kisat niin toteutui jo aikaisin. Eli tämä on ollut jo selkeästi kilpailukautta tänä vuonna valmistavia kisoja kohti sitten EM Roomaa. Ja sitten tosiaan urheilijakohtaisesti niin joku urheilija meni suoraan EM Roomasta sitten valmistavalle leirille Korkealle kohti olympialaisia. Osa kilpaili siinä sitten ton kesäkuun ja sitten heinäkuun puolelta teki sen korkean paikan leirin olympialaisia kohden. Ja sitten kohta tullaan tuohon kilpailuun valmistautumiseen. Meillä oli sitten ennen olympialaisia oli myöskin tämmöinen lämpöön ja Ranskaan olosuhteisiin valmistava leiri Reimsissä siinä ihan 1,5 tunnin matkan päästä Pariisin kisapaikoista. Ja siinä oli sitten urheilijakohtaisia toteutuksia, että kuinka aikaisin tultiin korkealta alas, kuinka paljon oltiin tuolla lämpövalmistavalla leirillä ja tultiinko tosiaan sitten Suomesta Alppimajasta vai tultiinko korkealta vuoristosta tonne, niin siinä oli aika yksilöllisiä toteutuksia sitten Pariisiin. Ja sitten tosiaan mä oon tähän laittanut vihreällä, tuossa näkyy noita leiripaikkoja, että meillä on erittäin aktiivinen henkilökohtaisten valmentajien ja urheilijoiden joukko, jotka tämän meidän ikään kuin maajoukkuekuvion lisäksi tai osittain päällekkäin. Meillä on matkat tietysti tässä lajiryhmässä 800 metristä maratoniin, niin niissä on osittain erilaisia tarpeita myöskin ja ehkä nyt erityisesti sinne 800 metrille, niin nämä kaikkein korkeimmat paikat olosuhteen ei ihan kaikilta osin silloin parhaiten sovi ja silloin on urheilijat ja valmentajat hyödyntäneet sitten Font-Romeuta 1800 metrissä ja sitten Etelä-Afrikan Potchefstroomia, joka on 1350-1400 metriä lämpimissä olosuhteissa siihen harjoitteluun. Ja tosiaan nyt niin kuin noista tutkimuksista tietää, niin korkean paikan harjoittelun tavoite on parantaa niitä veriarvoja, saada niitä hyötyjä siihen hapenoton, hapen kuljetukseen. Ja me kyllä noista tutkimuksista tiedetään, että sekä alppimajalla että vuoristolla voi olla näitä samanlaisia hyötyjä, se tiedetään niistä tutkimuksista. Ja sitten se lämpötilan vaikutus niin me ainakin niin kuin kokemusperäistä ja toisen käden tietoa tiedetään, että myös esimerkiksi tuolta Potchefstroomin leiriltä niin on tullut hyviä verimuutoksia, vaikka se ei ole niin korkealla kuin ehkä aikaisemmin on ajateltu, että välttämättä tarvitaan, että mitkä kaikki tekijät, onko se lämpö ja korkeus yhdessä vai niistä voidaan tässä spekuloida, niin mitkä ne tekijät on, mitkä siihen vaikuttaa. Niin kaikista näistä paikoista, kun leiri onnistuu hyvin, niin voidaan saada niitä hyötyjä, minkä takia sinne mennään. No vielä tuohon arvokisavalmistautumiseen, niin ensinnäkin meidän arvokisoissa tänä vuonna juosseilla juoksijoilla, niin sitä korkeapaikan leiritystä joko kotimaassa, Alppimajassa tai ulkomailla, niin keskimäärin sitä toteutui noin 100 vuorokautta 0–158, eli kaikki meidän urheilijat, jotka oli arvokisossa, niin ei käyttänyt korkean paikan harjoittelua. Se ei välttämättä ole kaikissa kohdissa se ilmankin voi tehdä hyvää tulosta. Kuitenkin me tiedetään, että maailman huipulla niin erittäin iso osa maailman kärkijuoksijoista hyödyntää korkean paikan harjoittelua erittäin mittavasti. Ja siihen me on lähdetty satsaamaan myöskin mukaan. Ja meillä sitten korkeimmat määrät oli 158 vuorokautta, eli yli 5 kuukautta kauden aikana korkealla. Ja sitten useampi urheilija meilläkin toteutti sit vielä niin kuin merenpinnan leiritystä siihen osittain mukaan, jolloin tullaan tuonne niin kuin 4 kuukaudesta puoleen vuoteen leiritysvuorokausia.
Ja silloin ruvetaan puhumaan niin kuin maailman huipulle tähtäävästä ammattimaisesta toiminnasta. Toki niin, että niinhän se on, että se paikka sinällään ei määritä, että jos se sama toiminta ja olosuhde pystytään tekemään kotiharjoitteluun, arkiharjoitteluun ja sama ryhmä ja noin, niin sinällään sitä leirivuorokaudet pelkästään ei auta yhtään. Se mitä siellä tehdään, niin se auttaa. No sitten tosiaan siihen arvokilpailun valmistautumiseen, niin tuossa on laitettu, että vuoristoleiri 2-5 viikkoa, niin usein arvokisat on siellä kesän keskellä tai kesän lopussa, niin se tietysti, että mitä muita kilpailuja siinä on, millaisia muita arvokisoja siinä on, millaisia muita tärkeitä kisoja, kuinka paljon on pakko kilpailla päästäkseen sinne arvokisaan, niin se vaikuttaa siihen, millaisen vuoristoleirin pystyy siihen ennen päätapahtumaa olemaan. Usein kesällä niin on mahdoton saada se täysmittainen 3-5 viikkoa oleva leiri siihen kohtaan, mutta toki niin, että jos meillä on koko vuosi käyty siellä korkealla, niin sitten se 2-3 viikkoonkin jo on niin kuin erittäin hyvä leiri varmistamaan sen korkean hyötyjen saamisen. Ja tuossa nyt sitten erilaisia malleja siihen toteuttamiseen. Yksi malli on se, että tullaan suoraan sieltä korkealta siihen pääkilpailuun, jolloin käytännössä 2-4 päivää ennen, ihan jo käytäntöjenkin takia niin tullaan sinne paikalle ja se on se ikkuna suoraan alas tullessa, jolloin myöskin se suorituskyky ja ne korkean hyödyt voi olla parhaimmillaan käytössä. Sitten toinen tapa on tulla noin pari viikkoa aikaisemmin sieltä alas ja ehkä vähän niin kuin siinä voi ehtiä juoksemaan kilpailuun, siinä voi ehtiä tekemään muutaman kovemman harjoituksen, valmistavan harjoituksen ja sitten tulla siihen pääkilpailuun. Tietyllä tavalla ehkä semmoinen niin kuin varmempi tapa, jos ei ole kokemusta siitä että tulee suoraan korkealta. Sitten tietysti kun niitä kokemuksia alkaa kertyä, niin urheilijat rupeaa tekemään niin kuin omia ratkaisuja sen henkilökohtaisen onnistumisen mukaan. Ja sitten riippuen mihin mennään, niin sitten tässäkin tapauksessa niin tänäkin vuonna niin osa toteutettu niin, että tuli sieltä vuoristosta vähän aikaisemmin alas ja sitten siellä Reimsissä mentiin siihen Ranskan lämpötilaan olosuhteeseen ja siitä sitten kilpailuun. Eli usein on haasteena se, että on useampi asia, mihin pitää sopeutua siihen tai saada ne vuoristohyödyt, mutta sopeutua myös siihen lämpötilaan. Näissä Euroopan vuoristopaikoissa niin lämpötila joskus voi olla tarpeeksi korkea vaikka Font-Romeussa, mutta usein kun ollaan vuorilla, niin ollaan vähän viileämmässä olosuhteessa. Ja sitten mä oon laittanut tuollaisella nimellä kuin hybridimalli, niin hyödyntää sitten tavallaan näitä kaikkia, eli sellaisiakin toteutuksia meillä tästä lähivuosilta on, että ollaan siellä vuoristossa aika pitkään, mutta pyritään siellä vuoristossa sitten tekemään sitä lämpövalmistautumissa niin vaatetuksella kuin käymällä sitten joitakin harjoituksia alempana lämpimissä olosuhteissa tekemässä ja palaamalla takaisin ja saatua ikään kuin samaan aikaan se vuoristohyöty ja lämpövalmistautuminen toteutettua. Ja sitten tietysti Alppimaja on se, missä me pystytään myös kotimaassa niin tekemään ensinnäkin helpolla tavalla ajamatta sinne vuoristomökille, niin kävelemällä siihen living high, jos asutaan korkealla ja sitten training low ovesta ulos voidaan kävellä, niin ollaan saman tien merenpinnan tasolla harjoittelemassa. Ja sitten se lämpövalmistautuminen pystytään myöskin tekemään ja se tarjoaa myöskin oikein hyvän vaihtoehdon kyllä tuohon. Ja tosiaan vielä täytyy sitten huomioida ne, että missä vaiheessa halutaan tehdä valmistavia kisoja, miten ne tuohon yhtälöön laitetaan vai tehdäänkö tällaisella pidemmällä valmistautumisella. Ja sitten erittäin tärkeä asia on myös se henkinen valmistautuminen ja sopeutuminen siihen arvokisaympäristöön ja miten se tietysti tulee myös kokemuksen myötä. Mutta tästä oli ehkä hyvä kommentti vaikka Ilona Monoselta, joka on käynyt jo aika paljon nuorten arvokisoja ja aikuistenkin arvokisoja, mutta olympialaiset on vielä isompi, niin hän koki, että jos olisi suoraan Suomesta tullut hyvin lähellä kisaa sinne olympialaisiin, niin se on aika iso niin kuin shokki ja muutos tulla siihen ympäristöön,
niin voi olla, että oli hyvä vaihtoehto tulla ensin sinne Ranskaan vähän niin kuin ajamaan itseään sisään siihen lämpövalmistavalle leirille ja sitten tulla sinne Olympiakylään ja pohtia sitten vielä siellä, että miten toimii siellä Olympiakylässä, jotta pystyy keskittymään siihen omaan suoritukseen. Ja voi sanoa, että parikymppisenä urheilijana niin SC-olympialaisissa niin onnistui tuossakin asiassa loistavasti. No sitten siihen varsinaiseen harjoitteluun ennen arvokisa valmistautumista, niin voidaan ainakin tuollaisella periaatteella tasolla laittaa se tiettyihin jaksoihin, jota tietysti sitten kokemuksen myötä niin voi ehkä niitä rajoja ruveta kokeilemaan myöskin niissä, mutta varsinkin mitä enemmän alkuvaiheessa on, niin nämä on ne periaatteet, mitä suosittelen itse, että toteuttaa siinä harjoittelussa. Eli ne olosuhteet täytyy huomioida jo ennen sinne korkealle menoa, ne täytyy huomioida siellä korkealla ja sitten niitä pitää pyrkiä hyödyntämään sitten korkealla tulon jälkeen. Ja tuo valmistava jakso on tärkeä, eli jo sanotaan kuukautta ennen on syytä tarkistaa ne veriarvot. Rauta-arvot on se yksi asia, ferritiini, mikä tiedetään, että vaikuttaa siihen, että miten hyvin pystytään niitä hyötyjä siitä korkeapaikaharjoittelusta saamaan, niin kuukauden aikana, jos sieltä sit ei saada toivottuja tuloksia, niin voidaan myöskin ehtiä reagoimaan siihen, että nostetaan, ja joka tapauksessa se lisärauta voi olla perusteltua korkeapaikaharjoittelun yhteydessä sitä ennen ja sen aikana. Ja sitten tietysti toi viimeinen jakso 4-6 päivää ennen sinne leirille menoa, niin voi suositella, että aina pyritään, kun olosuhdetta lähdetään vaihtamaan, niin varmistamaan, että ollaan hyvässä palautumistilassa, hyvässä terveydentilassa, kaiken kaikkiaan hyvässä henkisessä vireessä lähtemään sitten sinne leirille. Ja sitten siellä korkealla sinne siirtyessä, niin se ensimmäinen adaptoitumisen jakso 4-7 päivää niin on varsinkin tehoiltaan kevyempää harjoittelua, jolloin pääasiana on se, että sopeudutaan siihen olosuhteeseen missä ollaan. Ja tässä vaiheessa voidaan tehdä ne isoimmat virheet ja pilata se koko loppuleiri sillä, että tämä jakso pilataan ja ei sopeuduta kunnolla, niin silloin voi mennä hukkaan se koko leirin mahdollinen hyöty. Ja yleensä käytäntönä on se, että se ensimmäinen harjoitus, mikä se kullakin niin kuin vauhdikkaampi harjoitus on tuommoinen VK-harjoitus. Ja nyt tällä hetkellä, kun urheilijoiden harjoittelussa se vauhtikestävyysharjoittelu on hyvin kontrolloitua, joka viikko tulee useampi vauhtikestävyysharjoitus, missä tiedetään niitä maitohappotasoja, niin pikkusen kevennetty vauhtikestävyysharjoitus, niin sillä saadaan erittäin hyvin kontrolliin se, että miten se sopeutuminen lähtee käyntiin siellä korkealla. Alussa mieluummin vähän liikaa malttia kuin liikaa intoa. Ja sitten sen jälkeen, ensimmäisen viikon jälkeen, jos ollaan todettu, että leiri lähtee hyvin käyntiin ja rullaamaan, sopeutuminen tapahtunut, nähdään niistä seurantamuuttujista, mitä seurataan, niin että sopeutuminen on tapahtunut, niin sitten voidaan harjoittelua koventaa ja päästä lähemmäs sinne normaaliharjoittelua. Erityisesti tällaisessa niin kuin peruskuntokauden maisessa harjoittelussa niin voidaan aika hyvin edetä sit jo tässä vaiheessa suhteellisen normaaliin harjoitteluun sieltä. Vauhdit korkealla, riippuen siitä korkeudesta mihin mennään, niin varsinkin kokemattomilla urheilijoilla niin putoaa. Sillä, joka on ollut usein, varsinkin saman vuoden aikana usein korkealla, niin voi päästä, että se ero ei ole niin suuri kuin mitä aikaisemmin. Karkeasti voi sanoa, että 2000 metriin kun mennään, niin se on 10 sekuntia. Se ero siinä kilometrivauhdissa, jollakin se voi olla vielä sitäkin enemmän. Ja sitten sen leirin aikana niin voidaan päästä siihen, että ne vauhtitasot lähenee sitä merenpinnan tason vauhteja noissa vauhtikestävyysharjoituksissa. Ja erittäin tärkeää on silloin
sitä laktaattia, maitohappoarvoja ja sykkeitä seurata ja niiden mukaan tehdä ne ratkaisut niissä harjoituksissa. Ja todeta sitten vaan, että se olohduhdus vaikuttaa siihen vauhtiin ja silloin täytyy se harjoituksen vauhti ottaa sen mukaan, mitä ne elimistön vasteet meille kertoo. Ja sitten siinä vaiheessa, kun lähdetään tekemään sit maksimikestävyysharjoituksia, kovempitehoisia harjoituksia, niin silloin voi harkita, että ne on korkealla vaativia, niin voidaan pitää pidempiä palautuksia, pikkusen pidentää palautuksia, ehkä lyhentää toistomatkoja joissakin harjoituksia, jotta pystytään sitten laadukkaasti toteuttamaan, jos siellä korkealla tehdään niin kuin kovatehoisia maksimikestävyysharjoituksia. Ja sitten tietysti mitä pidempään ollaan tai asutaan pitkään korkealla, niin sitä lähemmäksi päästään siihen, että ollaan siinä ihan normaalitilassa sopeutuneena. Ja ehkä meidän ajatusmaailma on ollut aika pitkälle se, että siinä alussa pyritään sopeutumaan sinne korkealle ja mahdollisimman hyvin sopeutuneena harjoitellaan siellä korkealla ja ollaan riittävän pitkä aika, jotta pystytään niin, että se ei ole, niin kuin, ei olla jatkuvasti sellaisessa niin kuin järkyttyneessä tilassa, vaan tavoite on päästä siihen, että me siellä korkealla elimistö ottaa hyvin harjoittelua vastaan ja myöskin ne vauhdit paranee siellä korkealla. Ja sitten kun tullaan merenpinnan tasolle, niin jälleen meillä on boosti sit siinä alas tullessa sieltä. Sitten tärkeä vaihe on ennen kuin lähdetään merenpinnan tasolle, niin lentokoneeseen, olosuhteen muutokseen, kaikkeen, niin kannattaa lähteä niin, että se palautuminen on lähtenyt hyvin siitä todennäköisesti aika kovasta harjoitusjaksosta niin käyntiin. Ei niin, että mennään erittäin väsyneenä siihen lentokoneeseen, jos on tosi iso ikkuna saada niitä infektioita ja muita. Ja silloin sillä seuraan leirin loppuun tai kotimaassa tulevalla sairastumisella niin voidaan aika lailla +-0 hävittää sitten sen leirin hyödyt, jos niin käy. Joskus niin käy silti, mutta tuolla, että se palautuminen lähtee käyntiin jo siellä leirillä ja ollaan aika hyvässä vireessä ja kun lähdetään kotiin, niin sillä voidaan sitä todennäköisyyttä erittäin paljon parantaa. Että sitten olennaistahan on, miten se harjoittelu jatkuu ja kilpaileminen jatkuu sitten sen leirin jälkeen. Välillä on niitäkin, että olla erinomainen leiri ja erittäin kovia harjoitustuloksia, mutta sitten sen jälkeen ei enää olla, kun se tavoite kuitenkin on siellä sen leirin jälkeen. Ja sitten tosiaan, mikä se ajankohta sitten on, että ollaanko menossa kilpailemaan vai jatketaanko harjoittelua, niin palautumisjakso siihen merenpinnan tason olosuhteisiin, suorituskyky voi olla hyvä siinä just heti sen leirin jälkeen. Siinä voi tulla niitä hankalia päiviä. Sen jälkeen siinä viikon kohdalla, joilleka niitä tulee. Ja sitten suorituskyvyä maksimoidakseen, niin pyritään hyödyntämään sitten niitä korkean paikan hyötyjä siinä seuraavilla päivinä, seuraavina viikkoina sen vuoristoharjoittelun jälkeen tai hypoksia-harjoittelun jälkeen. Ja tästä myöskin nyt, niin kuin meillä uuttakin tutkimusta on, niin meillä oli tänäkin vuonna tänä vuonna nyt pari urheilijaa, jotka tähän vaiheeseen sitten testasi myös sitä, että sen pidemmän vuoristoleirin, hypoksialeirin jälkeen, niin tehdään tätä jaksotettua harjoittelua ja muutamia harjoituksia 3 tai muutaman päivän välein korkealla täällä Suomessa, jolloin se korkean hyöty säilyisi kauemmin myös siellä seuraavilla viikoilla. No vielä näistä olosuhteista. Nämä on tietysti osalle aikaisemmilta vuosilta tuttuja nämä paikat, mutta muutamia huomioita vielä. Eli tietysti kun matkustetaan ulkomaille, niin siinä tulee muitakin asioita kuin ne metrit, mihin mennään. Toi Duhlström on meille tuttu paikka. Itse asun Suomessa Vääksyssä ja kun menen tuonne Duhlströmiin, niin se on vähän semmoinen Etelä-Afrikan Vääksy. Saman kokoinen ja se on tämmöinen kalastajakylä. Osa ihmistä tulee sinne perhokalastamaan ja voi sanoa, että siellä on perhokalastajia ja kestävyysjuoksijoita ja sitten paikallisia. Siellä on yksi kuntosali, joka on nyt kehittynyt jonkun verran tämän kansainvälisen tiimin myötä, on sitä pyrkinyt, mutta tietyllä tavalla vähän erikoinen ympäristö, että se on aika normaali tai tällainen vähän afrikkalais-länsimainen kylä, mutta siellä saattaa olla sitten maailman huippuja
50-100 maailman huippua kestävyysjuoksijaa harjoittelemassa joitakin kuukausia. No siellä löytyy sitten, se on ehkä huomioitava, että se paikka on vähän mäkinen siinä kylässä ja meillä on sitten tietyt tiet tiedossa siellä, mistä löytyy tasaisempaa juoksupätkää, jota hyödynnetään harjoitteluun. Myöskin semmoinen tietynlainen laatoista tehty tie nyt vauhdikkaampaan harjoitteluun. Kenttä sitten löytyy puolen tunnin ajomatkan päästä Belfastista, jossa on nurmirata. Ja sitten nyt tässä lähivuosien aikana niin ollaan hyödynnetty myöskin sitten varsinaista rataa tuolta Ermelon kaupungista, joka on vajaan parin tunnin matkan päässä, että sinne ei suinkaan mennä joka viikko tai varsinkaan useampaan kertaa viikossa, että se leirin aikana sitten 1-2, maksimissaan ehkä 3 kertaa tullaan sitten käytyä siellä radalla. Joskin ihan hyviä teitä, rauhallisia teitä, niin sekin on mahdollista. Ja sitten ehkä huomioitava on, että ainakin meidän toteutumistapa on ollut olla vuokrataloissa, joka on tietysti kustannustehokkuutta, mutta vaatii tietysti siltä porukalta, että pystytään sosiaalisesti olemaan siinä samassa talossa, pystytään yhdessä sopimaan asioista, osataan tehdä ruokaa, pystytään hoitamaan ikään kuin se leiriolosuhde itse. Sitten liikkuminen autolla, paikka vaatii sitä, että on auto käytössä. Siellä on vasemmanpuoleinen liikenne, siihen joutuu vähän sopeutumaan. Ja tietysti kaikkiaan niin ne olosuhteet on sellaiset, että se vaatii vähän valmistelua, se vaatii vähän sitä, että ollaan jo aika hyvin mukana siinä. Tämä ei ole ehkä se paikka, mihin aivan ensimmäiselle leirille mennään. Tästä voi suositella, että paljon helpompi aloittaa korkeapaikan harjoittelu on aloittaa Suomessa näissä meidän mahdollisuuksissa, mitä Urheasta, Pajulahdesta ja Vuokatista löytyy. Siihen ehdottomasti voin kyllä suositella, että kaikkia näitä asioita, mitä tässä muuta tulee, niin on aika helppo taklata sit niissä ja keskittyä siihen, että saadaan se homma toteutumaan. Lämpötila vaihtelee 20 sinne 30, usein niin kuin päivän aikanakin myös, että usein hyödynnetään sitä, kun aurinko rupeaa vähän laskemaan, niin mieluummin silloin tehdään se toinen harjoitus eikä siihen kaikkein kuumimpaan aikaan. Toki sitten se lämpötilan hyödyntäminen jossain tilanteessa sekin on järkevää, että sopeudutaan siihen lämpöön. Ja tietysti tosiaan se harjoitusseura on se tärkeä. Ja sitten tosiaan Flagstaff, missä tästä on kuvaa, niin on sitten tämmöinen länsimaisempi paikka USAssa, missä löytyy salit ja muut ja sielläkin tunnin ajon matkan päästä löytyy sitten 1000 metrissä oleva Cottonwoodin rata. Hinnakkaampi vaihtoehto on mennä sitten tuonne meren toiselle puolelle. No harjoittelusta. Meillä on pitkään ollut käytössä meidän maajoukkueella tietty harjoittelun perusrunko, johon lähes iso osa meidän urheilijoista niin on myöskin siinä viikkoharjoittelussaan sitoutunut ja se helpottaa huomattavasti sitä leirin yhteisharjoittelua ja siihen sopimista. Ja myöskin huomattavaa on, että tässä kun kansainvälinen ryhmä lähtee tässä pitkälle lenkille sunnuntaina, niin aika monen muun maan kestävyysjuoksujen harjoittelu toteuttaa myöskin suurin piirtein samaa runkoa. Ja silloin se yhteispeli siellä, vaikkei niitä olisi edes sovittu, niin huomataan, että okei, meillä on tässä 15 autoa peräkkäin saman tien varressa lähdössä siihen tiistain aamupäivän VK:lle, jolloin sitten löytyy vahingossakin joskus niitä yhteispelejä sieltä sitten. Tiistai vauhtikestävyysharjoitus. Osa urheilijoista toteuttaa enemmän tupla VK:ta, osa ei sitä käytä, osa käyttää sitä välillä. Ja toi maitohapon mittaaminen siinä on hyvin paljon tarkentanut sitä niin kuin kehittymisen seurantaa ja uskon, että tuossa tuplaharjoittelussa niin se on erittäin olennainen pala sitä, että se seuranta on hyvin tarkkaa. Silloin siitä voidaan saada laadukasta kehittävää harjoittelua. Ja 1,5 millimoolin ja 2,5 millimoolin välillä, jos tuplaa tehdään, niin jos ne molemmat harjoitukset, jos aamulla tehdään vaikka 6 minuutin toistoja ja iltapäivällä kilometrin toistoja, joka on tyypillinen päivä, niin jos ne molemmat pyörii tuolla samalla alueella, niin ollaan aika turvallisilla vesillä, mutta tiedetään
käytännössä, että ollaan erittäin kehittävällä alueella. Sitten kun mennään siitä 2,5 millimoolista yli, nämä on tietysti osin yksilöllisiä, mutta enemmän harjoitelleilla, niin ne millimoolitasot rupeaa painumaan niin kuin noihin tasoihin. Voidaan ajatella, että se toinen harjoitus voi mennä tuonne 3 millimoolin tienoille myöskin, mutta varsinkin siitä yli menevillä hapoilla, niin silloin ollaan aina sen palautumisen kanssa tiukemmilla. Sitten jos tehdään päivässä vain yksi vauhtikestävyysharjoitus, niin silloin ehkä voidaan ajatella, että nostetaan se tuonne 3 millimooliin, jolla se palautuminen kuitenkin onnistuu. Mutta sitten jos ruvetaan tekemään 2 vauhtikestävyysharjoitusta päivässä, niin se jo, että ne molemmat menisi yli 3, niin todennäköisesti ollaan aika tiukilla siinä harjoittelussa ja siitä palautumisessa. Osin jollain aloittelevammalla juoksijalla nämä happotasot voi olla vähän korkeampia ja harjoittelen myötä ne laskee, mutta toisaalta myöskin sit on vaan oltava erittäin nöyrä siinä vauhdissa ja maltettava sen vauhdin kanssa ja sitten vauhti kyllä näillä maitohappotasoilla hyvin kasvaa. Ja sitten viikkorungossa tyypillisesti lauantaina tehdään sitten se viikon vauhdikkaampi harjoitus, joka voi olla ylämäkiharjoitus tai se voi olla vaikka niitä vauhdikkaampia tonneja. Ja siellä jos halutaan, että se on hapenoton harjoitus, niin silloin pyöritään siellä 8 millimoolin loppuhapossa tai 10 millimoolin loppuhapossa, eli ne aikaisemmat vedot menee matalammilla maitohapoilla. Sitten jos halutaan enemmän sitä irtiottopuolta vaikka kilpailukauden lähestyessä, niin silloin nostetaan sitten tuonne vaikka 13 millimooliin, joka on sitten jo enemmän sellaista irtiottotyyppistä harjoittelua. Toi on se päärunko, mitä me toteutetaan ja myöskin siinä alkuvaihe, niin kuin heti leirille mennessä, mikä onkaan se matkustuspäivä, niin yleensä hypätään tähän, mutta tietysti siinä alkuvaiheessa niin kevennetään niitä ensimmäisiä vastaan tulevia viikonpäiviä, mutta sitten aika hyvin päästään tähän samaan rytmiin. Voimaharjoittelun toteutuksessa sitten on vähän eri vaihtoehtoja, että mihin sitä tuolla istutetaan, joko maanantaina tai sunnuntaina on useimmiten se pääharjoitus sille voimapuolelle. Meidän kaikki urheilijat tekee lisäpainoharjoittelua ja sanoisin, että erittäin laadukasta voimaharjoittelua, joka on varmasti yksi osa siinä vammojen ennaltaehkäisyssä ja tämän hetkessä vauhdissa, mikä pystytään tai mikä on auttanut siihen, että tulee tulosta myöskin. No, korkeapaikan harjoittelun seurannasta vielä, eli ensinnäkin se, että tehdään se harkiten, hyvin suunnitellen, apuja siinä hyödyntäen ja mennään sinne leirille hyvässä tilassa, hyvillä veriarvoilla lähtökohtaisesti, niin silloin on hyvä mahdollisuus onnistua siinä harjoittelussa. Ja mitä siellä sitten tulisi seurata, niin on tuo itse hypoksia-annotus, että kuinka monta päivää, missä korkeudessa ollaan, jaksotetaanko sitä sitten sen jälkeen. Sitten happisaturaatio. Ja meidän ajatus aika paljon on ollut se, että se happisaturaatio siinä alussa korkealle mennessä tietysti laskee yksilöllisesti, mutta ei ole vaarallista, vaikka se nousee niin kuin, jos se on siellä 95, 94, lähempänä 90, niin jos se nousee sitten sinne 95-97 alueelle, niin me ei siitä ainakaan pelästytä, vaan pidetään sitä ihan hyvänäkin signaalina, että ollaan aika hyvin sopeuduttu siihen olosuhteeseen, mihin ollaan menty ja pystytään turvallisesti tekemään harjoittelua, mutta kuitenkin saadaan sitten niitä verimuutoksia. Se on varmaan semmoinen keskusteluaihe, että mikä se tarkasti pitäisi olla, niin kuin tässä edeltävässä Vallun esityksessä tuli esille. Unen seuranta, ensinnäkin hyvä uni, sen laatu ja kesto ja sitten sieltä niitä palautumismuuttujia alimpana sykkeenä tai aamusykkeenä. Ja sitten palautumisen tilannetta ja nestetilan seurantaa ja kehonpainoa kannattaa seurata sen takia, että pyrkimys on siihen, että se kehonpaino säilyy tuon leirin ajan, koska se kertoo lyhyessä ajassa, niin se kertoo eniten siitä nestetilasta. Et jos kehonpaino lyhyen muutaman 2, 3, 4 viikon leirin aikana putoaa, niin yleensä se tarkoittaa sitä, että nestetila heikkenee. Ja jos se säilyy samana tai oikeastaanhan sen pitäisi vähän jopa nousta, jos plasmatilavuus lisääntyy ja onnistutaan hyvin harjoittelussa.
Ja sitten seurataan myös noita tuntemuksia, ruokahalua, mikä on se oma tuntemus. Ja sitten tosiaan hyvin usean kerran viikossa niin mitataan sitä maitohappoa, laktaattia niissä harjoituksissa. Ja kestävyysharjoittelussa ylipäätään ja sitten korkealla se korostuu vielä lisää, että riittävä energiansaanti, riittävä hiilihydraattien saanti, riittävä raudan saanti ja neste, kun sitä korkealla vielä haittuu enemmän, niin ne on ne tekijät, millä voidaan vaikuttaa siihen, että säilytään terveenä, tehdään kehittävää harjoittelua. Myöskin meidän immuunipuolustus toimii, kun ollaan hyvässä energiatilassa. Ja tietysti sosiaalistikin on mukava leiri, kun käydään yhdessä syömässä tai kokkaillaan ja grillaillaan. Ja mä uskallan väittää, että nämä tämän hetken kärkiurheilijat, jotka noissa arvokisoissa esiintyy, niin he on niitä, jotka myöskin tämän puolen hallitsee tarpeeksi luontevasti, ne on ymmärtänyt sen, että se riittävä energiansaanti ja on se olennaisin asia sitä ravintoa. Totta kai se täytyy tehdä laadukkaasti, joka päivä ei välttämättä kannata syödä pizzaa, mutta siinä kohtaa, kun se energian tarve on suurimmillaan, niin voi olla, että se pizza on se kaikkein terveellisin vaihtoehto, koska sä saat siitä sitä energiaa paljon. Ja se on se niin kuin tärkein asia siinä kohtaa siihen ruoalle. Silloin se on se, mitä sä tavoittelet. Ja sitten toki niin kuin pääsääntöisesti syödään niin kuin laadukasta ja hyvänlaatuista ruokaa. Sitten muutama sano vielä Alppimajasta. Meillä on siitä, tiedetään, että se on hyvä mahdollisuus tietysti siihen, että voidaan toteuttaa sitä, että asutaan korkealla ja living high, training low. Tehdään myöskin alhaalla niitä harjoituksia. Meillä on erityisesti tuohon maileriharjoitteluun hyviä kokemuksia siitä. Siinä tietysti maileriharjoittelussa se vauhti, ei haluta hirveästi, että olosuhteessa, joka hidastaa vauhteja tai olisi huonot juoksualustat tai muuta, niin Suomessa meillä on aika hyvät hallit ja sitten tosiaan, jos ne harjoitukset voi tehdä merenpinnan tasolla, niin silloin on aika hyvä yhdistää se korkean paikan hyöty ja sitten kuitenkin laadukas vauhtiharjoittelu mailerille. Ja tosiaan siihen korkean paikan harjoittelun aloittamiseen niin on erittäin hyvä ja helppo kontrolloida. Pääsy on helppoa, valmentajan pääsy paikalle mistä vaan Suomesta on helppoa. Ja sitten jos tarvitaan lääkäreitä, fysiota siinä leirin aikana, niin tavallaan koko Suomen palvelut on ikään kuin lyhyen matkan päässä hyödynnettävissä. Että siinä on paljon hyötyjä myöskin. Sitten toki meillä Suomessa haittana on se, että sit jos paljon juostaan, niin talvella tietysti ne olosuhteet vaihtelee, että kuinka paljon on jäätä ja lunta ja jonkun verran käytetään rataa. Meillä on tietysti olosuhteet niin Urheassa kuin Pajulahdessa, niin myöskin vaikka juoksumattojen suhteen parantuneet, mutta maailman huipulle mentäessä niin sitä pitävää alustaa hyvää olosuhteita. Ehkä kansainvälistä harjoitusryhmää saatetaan kaivata, kaikki ei kaipaa, niin siinä täytyy sitten ratkaisuja tehdä, että kuinka paljon me voidaan tehdä kotimaassa, kuinka paljon tarvitaan niitä kansainvälisiä ratkaisuja. Jatkoajatuksia nyt sitten niin oikeastaan edelleen, nyt jo voi sanoa, että tästä taitaa siis olla 6 vuotta, kun meillä on ollut Alppimajoja Suomessa ja sanoisin, että se ymmärrys, meillä oli jakso, milloin niitä aikaisemmin hyödynnettiin, mutta nyt tämä viimeisin jakso ja siinä aikana mä oon nähnyt, että meidän niin kuin ymmärrys ja sovellukset siitä on mennyt aika paljon eteenpäin, uskon, että ne menee edelleen eteenpäin. Joskin ne hyvät asiat, mitä me tiedetään, niin ne pitää hyödyntää, että liikaa ei saa myöskään mennä ikään kuin viimeisen trendin perässä, vaan pitää ne hyvät perusasiat hallussa. Sitten tietysti meillä on nyt mahtava joukko kestävyysjuoksijoita, jotka on heittäytyneet siihen huippu-urheilijan elämään, niin siitä pitää nauttia, siitä pitää tulla niin kuin nautinnollinen mahdollisuus, se pitää näyttäytyä sellaisena, niin kuin se näille urheilijoille on. Ja silloin säilyä terveenä ja toistaa niitä hyviä harjoitusjaksoja, harjoitusvuosia, niin sillä sitä tulosta pitää myöskin luottaa, että sillä sitä tulee. Ehkä meidän lajissa me nähdään noita kansainvälisiä tiimejä. Se on varmaan yksi suunta, mihin joku urheilija voi tarttua, kun ollaan tarpeeksi korkealla tasolla, että hyödynnetään niitä kansainvälisen tiimien valmennusta.
myöskin omaa talouttaan ja tämän lajin organisointia jokainen urheilija joutuu miettimään ja varmasti nyt tällä hetkellä liittotasolla mietitään. Ja sitten ehkä kansainvälistä kilpailukalenterista, niin kestävyysjuoksun kilpailukalenteri varsinkin pidemmän matkan juoksijoilla niin on mennyt aika lailla sellaiseksi, että ei välttämättä ole yksi kilpailukausi ja pitkä harjoituskausi, vaan ainakin sellaiselle, joka haluaa paljon kilpailla, niin meillä on syksyllä maantiekisoja, maastokisoja, meillä on talvella hallikisoja, meillä on nyt ensi keväänä on Euroopan mestaruuskisat, jossa juostaan 10, puolikas ja maraton. Ja sitten kesällä on kilpailukausi, että tämä on aika ympärivuotista harjoitusjakso, kilpailu tyyppistä toimintaa. Ja meillä on urheilijoiden keskuudessa ja valmentajien keskuudessa hyvä yhteisen tekemisen henki, tietoa jaetaan hyvin ja sen uskon, että se kantaa pitkälle jatkossakin. Täytyy olla ne ymmärrys siitä huippu-urheilusta, siitä kansainvälistä vaatimustasosta ja se tieto ja tekemisen tavat siihen, niin silloin on tässäkin lajissa mahdollisuus menestyä. Tarkemmin käytän mahdollisuuden hyväksyksi, että tarkemmin kestävyysseminaarissa sitten mennään muun muassa Tom Antpakan johdolla tuohon Natalie Blomqvistin harjoitteluun ja muun muassa moninkertainen suunnistuksen maailmanmestari Kiburtz, joka juoksi myös maratonin nyt tuossa 2:07, niin on siellä seminaarissa paikan päällä. Tervetuloa sinne. Mutta tässä vaiheessa kiitos